Kirjoitin Niin täh. fanfictoria, tuli mopokap. Oho. Sä et tiedä, mitä sä kirjoitat. Tiedän. FNATIC. Plotinki. Kaakaota. En edes myystä tää kirjoittaa. 34 euroa, mitä Mä helvettiä. sanoin! TSM:llä 20 euroa. Mikä on 34 kaikki. Euroa? Fanatikin pelipaidat. Ai TSM myy 200 euroa. TSM myy niinku 20 dollaria, mun neiti ei myy pelipaitoja, mun ne myy Baylife-paitoja ja... Ja Team Solomid ja Umad bro. Niin mut pelipaita on herra juttu. Niin jo. Mitkä Mirror Laneit? Väinö. Fiora. Vastaan Fiora. Ahri vastaa. Ahri. Älä huoli, mä en tiimi kuse. Todennäköisesti. Tosi, että Mänthe on. Fiora kyllä kontroi aika pahasti Mänthe niin. Mikä kontroi Fiora? Ahri vastaa Ahri. No, skill matchup. Niin kuin Ahri vastaa Ahri. Mm-hmm. Fiora vastaa Fiora siis. Joo, se on aika tuuhon tuomittu tämä. Positiivis on perseestä vai mitä? Oo. Mui vittu matsi. Niin. Niin Utsupi, mulla on 2 lounasta tunni tai sitten ihan vitusti lämää. Lämää. Tarvitsä mukaan tunni ihan käsimään ruutta. Tuskin. Mikä se oot sä hyppäät päälle ja sitä räit? No se mun hyppy on just se stunni. Se on se räkiminen. Se on... Sen mä otan yleensä kolmantena. Niin. Right decision. Mä en tonne nyt miehenä niitä. Varmaan pitää ottaa se tuohon ruutti. Mulla on pokee. Ruutti tohon eka. I love it when a plan comes together. Pidän ottaa se ruutti eka. Going. Lähdäks me charmi. Turha otat vielä. Siis otat sen siis, jos vihu näkyy. Oi jätkä. Mitä sä nyt menet siinä koko ajan? Pysy paikalla, sä olit siinä hyvässä kohdassa jo. Tuu pois, kun kerätään leinille. No kerätään leinille. Ihan yhtä kuva. Täällä on. Joo. Juokse, pois, juokse! Kato, Fiora tulee tänne. Otit sä nyt sormen. Mä oon peritse vapaan botlani. Kato, on evakuoltu, mä ties. Shaco kerkee vie kaikki sen buffit sillä aikaa, kun ei vespaunaa. Ei me auteta. Paska, auteta. Toi toinenkin aloitti charmiin. Mä otin stunnin nyt. Mene vaan pois. Vittu, se olis flashin nyt. Oli yhdestä creepistä level 2. Tää Evelyn on niin paras, tää menee enemmän ready. Taas. We can do this.
Näkiköhän sen? Siellä on vardi, kyllä. Mä en niin haittaa. Nähni varmaan. Ei saatana, Sako oli mun selässä. Sakolla ei yhtä hopea. Joo. Ei oo minullakaan. Lähetän base. Osta. Mun tarvi minkään lähe. Ainakin osta. Mitä järjen lähtee ostaa tolleen? Torrance Blade. Tää heiltä rikeniä. Niin mä saan potion täyteen. Se potionit. Pääks potionit. Hyökkäsi. Pitsi. Tää Eve oli vielä ihan mahtava. Äskenkin tota se Sako pääs karkuun. Niin kuskaan piiloon. Niin Eve nyt juoksee vaan perässä ja jää sinne tonttuun. Mutta se sai sen nää tapettua sen. Sekin oli aika ihme, että sai tapettua sen. Täysmääly. Vittu. Arvot Twitch on se. Sä ajatut koko paska. Oota, mitkä sä manannut? No joo. Huh, kun mä... Mä näytän taas, että sitten se torni ampuu mua, kun... Mihin sä nyt patu lähdet? Sulla on täydet! Älä nyt lähde mihinkään! Aina on vaari täällä. Lol, mä oon kyllä divatin toi. Ei me voi, se on full HP. Sako tuli känkkää, niin mä vein ton vaan. Tän mä tapaan Sakankin. Lol. Ilman kun ton turisittaa noin paljon. Vittuu. Mä tajun miksi sä menit sinne. Mä ajattelin, mä sinne turretin yläpuolella. Siis mä olin just sinne turretin ulkopuolella. Mulla on mä oon tehnyt muuten aika hyvä. Mä en oo ottanut yhtä movement speedia plussaa tälle. Mulla on saman verran movement speedia kuin Utspekilla. Utspekilla on kengät ja mulla ei. Niin. OP. Okei, SS.
Näkeeks ne, kun sä rupeet ultamaan, niin näkeeks ne sen, et sä ultaat? Näkee. Mä voin ulta anyways, niin... Siis mä saan tarpeeksi creepeitä on kasattu. Mä voin ulta ne. Heti kun sä oot 6 levu. Saat 6 levu nyt. Me ei voi vielä, se on liian paljon creepeitä. Voidaan me mennä käyn kattoon, se ei midi lähti pois. Topissa 2. Kuva. Namike on aika perseestä tätä vastaan. Manaa ees kaikki enää. Häh? Manaa ees heittää kaikki. 400 mana. Tässä on sun ruutti, mitä mennä. We can do this. Jep, tän tulee gänki. Pois, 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 pois. Mä tein, miksi sä vaan mennyt päälle siihen? Mä menin tähän Twitchin päälle. Nyt se, ihan selvästi sä tiedät, en tuli gänki. En saanut Blue Airpods, mä sanoin ässäs. Joo joo, mut siis... Mitä järkeä mennä Namiä fokussa, jos sä jäät suoraan sen ultin kanssa? Te molemmat kuulette siellä. Tuolla saat tulla yksi. Ei vettä. Sanoit tota plue, niin tot se ite. Mä heitin siihen tuo kuunissa. Ei lähe, me ei päädy. Älä lähe. Mä ajattelin kato just ultan nää. Mä ajattelin just peruuttaa tota sen. Nyt. Mä ajattelin just peruuttaa sen mun. Se mun ultin. Mites meneekö se yks heti näkymättömäks vai? Käyttää se skillis. Jos sitä jota, jos se ei ota yhtään lämää, niin menee 1 sekunti. Jos se ottaa lämää, niin 3 sekuntia. Siis ahri. Ei aina voi olla, tää aina sinun S, kun se lähtee. Se aina lähtee, kun se vaan kuskee tän lane, niin se lähtee aina. Tuo puolella kerralla, että ei tehny yhtään mitään ja... Puolellamme. Veikkaa, et voi tulla bottia. Mä oon kyllä sitä lähdössä pois. Ei mei sitä miasta midi. Mä menin tappiin. Otetaan miditorni, miditorni. Laitetaan tää, sininen. Mä kiitän ne sinistä. Mä saan tapettua ne kyllä. Twitch ei oo täällä. Nyt se tulee. Mä tuun sun. Mulla on sekunti stunni. Mä voin tappaa, mä voin tappaa, jos ne jää vielä perään. Heitä charmi tuohon. Paskat. Rakomidis. Tapetaan se. Mä sen blue sain, sait sä sen blue? Mä sain blue. Saat sä charmi tuohon? Mihin? Ihan keneen vaan. Tai Ahre. Ihan keneen vaan. Ahre vaan turistaa. Mä voin daivassa. Saako hyppää. Siellä menee oikein. Kaks pistulta.
Ai ei oo verppi. Vittu, minä kyllä ultaa ton botiin. Vittu, mä sain luen. We can do this. SS mid missin ja ahriminen midi. Mä lähden vähän roamaan. Mäkin lähden roamaan. Utsbek voi farmata botis. Minne sä, lähit Espanjaa Utsbek? Joo. Minne sinä? Aika etelä tai tosi etelä. Uu, siellä tulee kuuma. Kolo joku Marbella viereen tai johonkin tämmössä. Saatana, niitä on monta. Ei mäkin huomasin. Ai ja Sako. Ei saatana, se ulti tuli just siihen. Niillä vard, vardi. Nare, hyvä. Sä et kyllä hitannu sitä. Saatko sanoa Nare, hyvä, ja sitten hittas. Tchuu! Vasta mitä vittua? Nyt kyllä lähtee tuon Sakoon. Sakon noukki. Vittu, että on kuuma. Huoneessa. Kauhee paskaita. Takaa tulee, takaa tulee, takaa tulee. Ei oo vasemmalta. Kiireet. Ei oo oikee. Joo, noita tollahan tyypillä on niin paljon nyt feikkejä. Mä sanoin, että ei oo kiiree. Joo, ei oo kiiree. Jätkä kuolleena melkein. Enkä oo. Melkein. Vaikka jos ois sillä perään, mä oon saanut noin tapoista. Kim, kim mono! Kim mono! Mä pulltan raparon, niin vaan näpät. Ei toi, niitten ahri matkii mun buildia. Voitteks tehdä asialle jotain? Siellä on nyt melkein sama pitänyt kuin mulla. Varmaan onkin se nyt se aika taas. Jei. Ei nyt tarvin tohon tonttuun. Miten plue? Tulkaa. Mulle annat. Joo joo. Rakovit tulee. Se on feikki sata. Tien. Ei minä sitä nyt tankata, mitä vittua. Jos sinä otat sen, niin ottuu hakee se. Ahri tulee, ahri tulee. Perrohti jo. Melkein vaan tuttu. Ultaa patu, ultaa. En mä tästä ulta vielä. Oh, meillä yhtä meillä visionia. Mä oon tässä vieressä. Ei mä tiedä. Ei! Miten se hitannu? Ai nyt sulla on vieläkin ulti ja sä et saanut mitään aikaiseksi. Siis sitä ulti ei kato ihan pakko käyttää.
No, siitä olis saanut 3 tappoa, kun olis käyttäny. Vitutu. Siis, kaikki, sen voi dodge niin helposti. Meillä ei ole ketään sinne niinku, Väinö kuoli heti siihen. Meillä ei ole ketään sinne niinku puskemassa niitä. Mä kuolin heti, mä olin turreti alla. Niin, mut sä olisit voinut just siihen, missä... Sä olisit voinut hultata niinku tohon. Oho. Toho. Toho. Joo. Siis ei, mitä hyötyä, kun sä kuolit turreti alla. Ei tänne. Siis... Vittu. Saka on muuten harvinais ärsyä tänne. Simpi for Saka. Moi. Aksu. Excelle. Aksu. Moikka Aksu Excelle. Mitä helvettiä? Nyt mä voin huutaa sinne. Oh, dradag. Semmonen olisi ollut kiva tappaa, milloin olisi ollut blue. No niin. Tuossa oli joku 4 blue kierros. Oh, tuu tänne. Nyt pyst. Tää sen tää blue buff just saati. Häh? Ilman mitään ongelmaa. Tää sen tää blue buffi tuli. Tää tankloa. What? Sillä just top, loppu se. No mä kyllä katsoisin, ettei sulla mitään blueita oo, että... Sillä äsken blue. Se loppu niinku samalla sekunnin, kun mä tapoin sit. Mä otan sit meidän blue. Minä! Minä otan sen! Vittu, minä tarvin silti blueen. Etkä tarvitse, mä tarvitsen enemmän. Siis minä tarvin eniten blueen. Minäkin. Minä on ainut, kuka tekee playsteen. Mä ruuttaan ja stunnaan ja shieldaan. Mä etsin Antika tappaa, homo Väinö. Sulla on oikeesti jo chalice. Niin, mä tarvin silti. No etkä tarvitse vittu. Sä oot silleen, oh, tuolla on freitit. Pikku freitit, etteipä sinne noita kuita. Pottiin. Se on niin paljon niinku helpommin. Säädellä tota manaa. Ja lähti hanee. Ja sulla on jo valmiiks manaa. Tää ikävään kohtaan arvoin kirjoittaa. Mä oon tulos. Chakalla 11.5. Vittu toi Ultanin narttua. Että Goon olis sun tapon siitä. Shut down.
Meillä on Shaco. Ei näistä tomppaa mentioon. Niin paljon assisteja. Niitten blue on, niin mennään hakemaan se mulle. Miten kauan se näkymättömyys kestää? Oliko 4 sekuntia? Meillä tää 3. Vitsi. Vitsi, 4 sekuntia. No. Shaco ehkä saman verran. Vai Shaco juoksee puolet lujempaa. Ja Shacolla pystyy teleporttaa tietyn matkan päähän. Mä en läsi pyssy. Mennään! Mene! Entä siitä on snaree, amatööri meistä. Minä hittasin snareen. Se snaree meni ohi, mä stunnasin sen. Ei, snaree osu. Ei. Siihen meni kuule toi... Siihen meni charmi ja mun stunni. Oho, se flashas. Ei se oo solittu. Hitto tätä. Juvinekki. Tää on, ettei se pysy sillä. Mihin se Vinekki lähti haneen? Appi. Ammo helppi. Tota. Mä tarvii wolfit vielä. Mä en saa ulta sitä vastaan. Mä tiedän olla ulta vasta. Ei saatana. Mä en asunut sinne teatrille, että mä en uskon. Ei vähän huono.
Nauran kyllä niin vitun retuksin, se pääsee aina karkkuun. Oikeesti. Ei saatana, mä heitin väärin. Miten sä kuolit? Se jäi tohon puskaan, että mä tapoin sen väärin, että tappoin. Lol. Ei oo bluea, mä voisin tästä. Ulti olis valmiina, jos mulla olis bluea. Snarre paljon enemmän. Sä et voi heittää mennä sitä siihen kohtaan, missä se on silloin. No vittu, kun ei se mennyt, kun mä yritin sit osaa astua. Bait. Or not. Et sä taas kausunut sitä sun peliä siihen? Mitä? Edusen. Mä heittin tarmia. Koska mulla ei ollut sitä, koska mä... Se katoin ton puskan sille. Katoit puskan? Se näyt, sä näit, et se tulee ja sä vedit se ohi. Ei! Mä käytin sen, kato! Mä tulin tästä tohon puskaan, mä käytin siihen sen charmia, että mä näkisin sen. Sitten se tuli sieltä, niin mulla ei ollut enää charmia. Me nähtiin se ennen kuin sä heitit sen charmis. Eikö nähty? Nähtiin. Ei nähty. Nähtiin! Ei nähty. Näet kuka?
Kaisa on perkeleen OP. Taka oli alussa vielä niin tyhmä. Hä? Se taivas niinku antaa pompoa. Oli itse ihan pahalla. Tää häviä Rikli. Köputti, Fjord täällä, ei ku toppii. Tappaa mut niin, se tappaa, mulla ei oo vielä tsunu, jos tappaa mut yhteen uuteen. Siis sulla ei vielä tsunu, 35 minuuttia. No kun mä ajattelin, että mä en puilla sitä. Et pildä tsunia. Mä luulin, että armo, ei kukaan oo täällä hyvää tota, aaden. Määrin luulin, no niin. Viides kerta. Putkeen. Ei putkeen. Viis kertaa on tappanut mut ulkoon. Putkeen. Ei oo tappanut putkeen, pittu. Sakko tappanut välissä. Mä oon joku 5 ja 3, mä oon 7 ja 9. Enää me mulla on 7 ja 7, sä enää tappoi tälle. Joo, mä en nyt kerran kesää kriippejä, mulla kuolla. Kuolla. Tää on niin helppo stomppa 1v1 niinku alussa. Nyt tää on vähän vaikeampi kuin tota. Täältä vielä helppo tappee. Joo. Chaco tulee ihan kohta tappaa jonka. Mitä tää täällä tekee? Te menitte... Ai jaa, siis jota... Tää pysyä tää en. Samaan aikaan kuin tää niin. Mä tapoin se! Tää Borg. Your inhibitor has been destroyed.
Fiora. Free farm Fiora. Ei free farm. Oli yksin topissa tuolla. Ei nyt kovin iso farmi sillä oo. Ei niin, mutta puski topi yksin näin. Kuka ei kyllä, niin mä menisin mä vaan kuolemaan, kun mä en tehdä mitään. Free farm on semmonen, se on joku 400-500-300 miljoonia. No. Ainakin jos sai farmata yksin, ihan vapaa. Ei, 25 kultaa. Vittu mua nuo iso etäkkä huonos. Mikä mun jalalla? Sako. Going. Mä nyt kun Anjika puskee. Vielä kaikkien peliin, voi jo voittaa tää.